Jackson. Kanervo ja Kotti siellä alla vastaan Bojan Šarčević ja tuon käy sitten Fuetin blokkaamassa Maxwellille ja Maxwell sohlaa pallon siellä alle ja Tuukka Kotti pääsee painamaan Donkin toiseen päähän ja tässä kohtaa Jussi Laakso sanoo, että enough ja ottaa aika lisän. 8,4 jäljellä. Edwin ottaa tuon kolmosen ja upottaa sen. Näin, 20-21. Ja siellä Maxwell korkealta hakee tuon levypallon. Ja kiihdyttää sitten ja nappaa Donkin toiseen päähän. Mallisuoritus siinä mielessä. Levypallo ensin toisessa päässä ja kun kukaan ei välittänyt puolustaa, niin siitä suoraan korille ja Donkki sisään. 24-26. Joonas Lehtoranta käy riistämässä tuon ja käy painamassa kahden käden Donkin toiseen päähän ja Maxwell käy siellä vielä varmistamassa. Eli kaksi karubasketin pelaajaa oli siellä korin alla ennen kuin yhtäkään Seagullsien pelaaja. Pallo on ja nyt voi ruveta ratkaisemaan ja tämän tekee Marshall. 3 pisteen heitto, Kotti kun poimii hyökkäyslevypallon. Hyvä syöttö sieltä Kotilta Lokkelle, joka on vapaana korin alla ja nostaa 2 pistettä. Siinä aika hyvä takaovi kuvio. Pian pitäisi karhun heittää, jos meinaat vielä kerran hyökätä. Ja nyt se heitto on melkein siinä jo tulikin, nyt se tuli. Samuli Vantta ja käy tippaamassa hyökkäyslevypallon sisään. Peli 38-36. 10 sekuntia jäljellä. Kanervo. Ja Vantta ja siinä vartioi Kanervoa. Kotti vähän räpelöi, mutta saa kuitenkin pallon haltuun ja pistää pallon sisään ja Heinonen, Kanervo. Ja Kanervon pyssy puhuu ja 3 pistettä Antti Kanervo. Vanttaja vastaan Lokke, mutta sieltä Vanttaja syöttää näppärästi ja Edwin sitten taas. Antti Kanervo. Ja Antti Kanervo on kyllä loistavassa heittotikissä. Juho Lehtoranta siellä pallon kanssa. Samuli Vanttaja saa pallon haltuunsa. Vähän häntä pidetään siinä paidastakin kiinni, mutta se ei Samulia nyt haittaa tässä kohtaa. Mies ajaa leijapin sisään. Heiton Juho Lehtoranta antaa hyvän syötön sinne ja Whitfield donkkaa 2 pistettä. Kantoselle tulee hyvä 3 pisteen paikka ja mies on kyllä kohtuullisen hyvä 3 pisteen heittäjä. Abel. Kanervo syöttää erinomaisesti. Kyllä kulkee nyt Seagullsin hyökkäyspelit. Karhulla on tässä nyt tehtävänä vaan se, että eroa vähän pienemmäksi. Mutta eipä tunnu sekään nyt oikein onnistuvan. No nyt siellä Whitfield syöttää ja Allen donkkaa pallon sisään. Jackson pomputtelee. Veneberi, 3 pistettä sisään. Ja nyt mennään viimeistä hyökkäystä. Ja uskaltaisinpa sanoa tässä kohtaa, että 77-98. Seagulls jatkaa puhtaalla pelillä sarjan kärjessä. Vakuuttava esitys Helsingin Seagullsilta Kauhajoen Karubasketin vieraana.